Moi kaikki! Mä ajattelin nyt tästä tehdä äkkiä semmosen nopean videon, kun ei oo mitään tekemistä ja ajattelin, mulla ei oo oikein muuta ilmoitettavaa kuin se, että tässä lähiaikoina tulee My Day-video ja siis 2 viikon päästä on tulossa My Video ja me ollaan lähdössä Ikeaan Kuopioon ja me ollaan 2 tuntia minun pikkusiskon kanssa Hoplopissa ja sitten mun vanhemmat on siellä 2 tuntia siellä Ikeassa sitten kun ollaan oltu se parisen tuntia siellä ja tuolla, niin sitten me mennään syömään Ikean ihania lihapullia. Ihanaa. Mä en malta odottaa. Ja sitten mulla ei oikein tässä muuta ole ollutkaan, mutta mietin kyllä, että mitä voisi tehdä sitten tässä, ihan tässä lähiaikoina. Mutta mä ajattelin, että jos mä tekisin mun pikkusiskon kanssa jonkun challengein, mä laitan tonne Instagramiin, IGC:n laitan jonkun kuvan sitten, kommentoin tai kirjoitan siihen, että keksikää mulle ja mun pikkusiskolle joku challenge, joku haaste tai joku. Mä ajattelen, kun meillä on siis, me ollaan semmosia, mitä nyt onkaan, mutta ei tässä varmaan oikein muuta ole ollutkaan. Viikonloppu meni ihan mainiosti. Olin kaikki päivät mun yhden ihanan kaverin kanssa. Kaikki viikonloput on ollut varmaan siitä lähtien, kun me tavattiin ihan aika kertaa. Niin ollaan siitä lähtien oltu koko ajan. Siis se on aivan ihanaa. Ja kaveri oli viikonloppuna meillä yötä, lähti lauantaina, kun me mentiin käymään uimahallissa. Mut tää video voisi loppua tähän, koska mulla ei ole enää muuta sanottavaa. Elikäs, se on moro!